Canyon Spectral On oli aikanaan Canyonin ensimmäinen sähkömaastopyörä. Me katsotaan tällä videolla, minkälainen on nykypäivän Spectral On. Ja puhutaan vähän yleisemminkin Canyonista niille, joille merkki ei tuttu. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Canyonin kanssa. Niin, morjesta. Nykyään Canyonilta löytyy aika iso repertuaaria, kaikenlaisia pyöriä, mutta myös sähkömaastopyöriä. Ihan sieltä alumiinirunkoisista jäykkäperistä downhillipyöriä. Ja tämä Spectral On on nyt sitten semmoista keskikastia siinä porukassa. Että toi Neuron Onhan on semmoinen varsinainen trailipyörä ja taas tuolta puolta kun katsotaan, niin Strive on niinku enduro. Tää on nyt sitten vähän niinku siltä väliltä, eli tämmönen aika hyvä yleiskone voidaan sanoa. Onhan tää pyörä tietysti täysin eri kuin se ensimmäinen versio. Keulakulmat loiventunut ja satolaputki jyrkentynyt muodin mukaisesti. Ja no tietysti sähköpuolikin on kehittynyt paljon tällä välillä. Se ensimmäinen taas alumiinirunkoinen, nämä on kaikki Spectralit nyt hiilikuituisia muistaakseni. Näitä on siis useampaa versioa, CF7, 8, 9 ja CFR. Se R on sitten jo niin kuin Factory Racing parhaista osista, mitä löytyy suurin piirtein. Tää on nyt sitten se CF9. Käännetään vielä noin päin, niin kuvauksellisempi. Mutta varsin hyvistä osista on tämäkin kasattu. Keula on Fox 38 Performance Elite ja iskarina Fox Float X. Joustoa edessä 160 milliä ja takana 155. Sähkövaihteet SRAM GX Eagle AXS. Nelimätä jarrut XT. Voimanlähteenä tuttu Shimano EP8 tai siis 801 luonnollisesti jo nyt. Yksi ominaisuus on tietysti pysynyt alkuperäiselle Spectralille uskollisena, eli tämä on mullettipyörä. Takakiekko on 2,5 edessä 29. Mulletin ideahan on niin kuin lyhyesti on se, että on yritetty yhdistää niin kuin pienen kiekon ketteryys ja ison kiekon rullaavuus. Se mitä täysin uutta on nyt tullut, niin on sitten toi akku. Eli siitähän tuli melkoisen pahakin dilemma Canyonille näistä Spectral Onin ja Torque Onin akuista tässä pari vuotta takaperin. Kun ne todettiin vaarallisiksi, se määrättiin käyttökieltoon ja siinä oli kaikennäköistä hässäkkää sitten niiden korvaamisessa, mutta nyt on täysin uusi 800 alumiinikuorinen akku. Ja toinen iso muutos on hinnoittelu, eli poikkeuksellisesti hinta on tarkistettu aika paljon alaspäin siitä, kun tämä oli viimeksi myynnissä. 5300 luokkaa tällä hetkellä tämä CF9. Kannattaa tsekata sieltä Canyonin sivulta noin tarkemmat speksit ja myöskin tämä hintahomma. Mutta sitten esimerkiksi se CF7 on noin tonnin luokkaa halvempi, niin siinäkin on vielä, se on EP6 koneella, Rockarin jousituksella, Deoren voimansiirrolla, eli ihan kelpo osilla sekin, niin kuin Canyonit kaikki on sillä, että uskaltaa ostaa, ei siellä mitään markettipyöriä olekaan. Tuosta Canyonin toimintamallista tulee mullekin aika paljon kysymyksiä, kun itseltä yksi Canyonin tallista löytyy, niin nehän tosiaan myydään siis verkossa suoramyyntinä, eli sä tilaat sen netistä ja se toimitetaan suoraan Saksalta tehtaalta sulle se pyörä kotiin. Eli koeajan mahdollisuuksia on vähän. Jos sitä haluaa, niin suosittelen tarkkana katsomaan niitä tapahtumia. Canyonin sivulla kyllä niistäkin on maininta, että missä pääsee sen pyörän livenä näkemään, mutta kyllä ne koko laskuritkin, mitä siellä sivulla on, niin pitää varsin hyvin paikkansa, että sinne kun antaa päämittansa, niin se suosittelee jotain kokoa. Ja jos on sitä koosta tai jostain muusta yksityiskohdasta kysyttävää, niin Canyonilta kyllä löytyy ihan suomenkielinen Suomessa oleva asiakaspalvelu, jolta kannattaa sitten lähestyä.
Ja jos kaikesta huolimatta käy niin, että on väärän kokoinen tai muuten epäsopiva pyörä, niin niillä on 30 päivän vaihto-oikeus, että sillain uskaltaa kyllä tilata. Täällä on hevoset jumpanna. Ja täällä on vähän muutakin maastoestettä. No ei auta. Mennään täältä kiertotietä. Näitä on ollut kyllä nyt paljon täälläkin päin. Mutta varsinaista jälleenmyyjäverkostoahan ei ole. Ja se pyörä tosiaan pitää koota, kun se sulle tulee, mutta koska se koko suoramyynnin idea on tässä, niin se pyörä ja pakkaus on suunniteltu sillä silmällä, että sen osaa kuka vaan koota. Siinä tulee varsin seikkaperäiset ohjeet. Paikannushan tässä on vakiona, eli kanjonin nappista näkee pyörän sijainnin ja siihen on ilmeisesti peittavaiheessa jonkinnäköinen tämmöinen hälytystoiminto. Onko se sitten niin kuin, jos pyörää liikutetaan, niin se hälyttää. No sitten MP tästä pyörästä, niin kyllähän tämä hyvin pitkälti on just sitä, mitä tämä lupaakin. Että tämmöinen meikäläisen tyyppinen kuski ei varmaan pystyisi kaikki ulosmittaan ominaisuuksia. Hyvin tasapainoinen ja suunniteltu kokonaisuus, niin kuin tietysti tuotekehityksen tässä vaiheessa jo pitää ollakin. Ainoa mikä vähän pistää miettiin on toi, kun tuo sähkövaihteet on langattomat, eli ne pitää ladata erikseen. Niin pitäisikö olla semmoinen versio, missä on virta tuosta ajokolta, niin ei tarvitse ladata mitään muuta. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tämä valasi asiaa ja jos jäi jotain kysyttävää, niin pistä tuohon kommentteihin. Nähdään taas. Moi moi! Semmoinen piti vielä mainita, että kannattaa tsekata myöskin toi OnFly-mallisto, joka on siis Canyonin termein kevyt sähkömaastopyöriä. Tästä Spectralistakin on, se on 5 kiloa kevyempi se OnFly. Siinä on siis vähän maltillisempi TQ-moottori ja pienempi akku, mutta kiinnostava laite.